Trump viikko 11. Loppu on alkanut, mutta ennen kuin aloitetaan lopusta, käydäänpä ensin läpi mitä on sekoiltu, koska luonnollisestikin sekoiltu on. Ensinnäkin korkein oikeus päätti, että Trump saa jatkaa karkotuslentojaan El Salvadorin keskitysleireille ilman kunnon käsittelyjä. Tämä sen jälkeen, kun keskitysleireille oli lennätetty muun muassa mies, jolla oli Yhdysvaltain kansalaisuus. Trump siis vahingossa myi kansalaisensa keskitysleirille. 60 minuuttia ohjelman selvityksen mukaan 75% El Salvadorin karkotetuista ei ole saanut minkäänlaista rikostuomiota. Musk puolestaan kävi kertomassa televisiossa, että yrittäminen on kuin katsoisi pimeyteen ja söisi lasia. Joe Rogan ja muut oikeista tuuliviirit tajusivat puolestaan, että Trump valehteli heille. Sitten nämä menettivät miljoonia sijoituksiaan, mikä johti vuosisadan kouppiin, mutta palataanpa tähän vähän myöhemmin. TikTokkaajaa uhkaa 20 vuoden vankeus, koska tämä kertoo, että itseään saa puolustaa ICE-agentteja vastaan. Republikaanit koettivat kaapata New Jerseyn korkeimman oikeuden vaalit. Yhdysvalloissa nähtiin historialliset mielenosoitukset Trumpia vastaan. Rubion esikunta joutui jonkinlaiseen poliisitilanteeseen ryyppyillan päätteeksi Brysselissä. Trump piti puolestaan täysin hullun tiedotustilaisuuden Netanyahun kanssa ja uhkaili taas Gazaa, Irania ja Jemeniä. Aprillipäivän kunniaksi RFK Jr. irtisanoi tuhansia terveysviranomaisia, jotka huolehtivat amerikkalaisten turvallisuudesta, samalla kun maassa on muun muassa historiallinen tuhkarokkoepidemia, joka jo vaatii lapsien henkiä. Ja sitten tuli Liberation Day ja tullit. Tiivistäen, Trump otti Yhdysvaltain talouden ja heitti sen niin vitun lujaa päin seinää, ettei siitä jäänyt mitään jäljelle. Tämä lätkäisi tullit kaikille, jopa pingviineille ja saarelle, missä on vain Yhdysvaltain sotilastukikohta. Ainoastaan Trumpin diktatuurikaverit Pohjois-Korea ja Venäjä säästyivät tulleilta. Koko kaava, jolla tullit laskettiin, oli mitä ilmeisemmin ChatGPT:n ja järjettömän laskennan tulosta. Markkinat romahtivat. Sitten tapahtui aivan mielipuolinen näytelmä, kun uutislähteet vahingossa siteraasivat aivan random Twitter-tiliä, joka väitti, että tulleihin tulee 90 päivän siirtymä. Markkinat pomppasivat epätoivoissaan nousuun vain tajutakseen, mistä tieto tuli, ja sitten syöksyivät uudelleen. Lopulta biljoonia oli pyyhkiytynyt pois ja kulutusmarkkinoita vetävästä luottamuksesta ei ollut jäljellä enää paskaakaan. Ajatus on, että nyt kaikki maailman maat tulevat hattukourassa neuvottelemaan Trumpin luokse, tekevät uudet diilit, luultavasti maksavat vähän samalla Donaldin tilille ja business as usual. Ja näin varmaan jossain määrin käykin, mutta vahinkoa se ei korjaa. Trumpin tullit ovat kuluttajiin kohdistuva vero. Seuraavaksi aivan kaikki kallistuu Yhdysvalloista vakuutuksista paikallisesti tuotettuun ruokaan. Aivan kaikki. Jos Trumpin tulleesta voi jotain hyvää etsiä, on se öljyn hinta, joka tulee taantuman myötä pysymään alhaalla ja aiheuttamaan kassavajeen kanssa painivalle Venäjälle helvetillisiä ongelmia. Tämä on kuitenkin aika laiha lohtu. Voisin analysoida tässä syvemminkin Trumpin tullien talouspoliittista järkeä, mutta koen sen aika hyödyttömäksi, koska tässä ei ole mitään järkeä. Kyse ei ole järjellisestä talouspolitiikasta, vaan jälleen yhdestä mekanismista nousta kuninkaaksi. Itse asiassa koko tullien tarina on aivan järjetön. Kun Trump ensimmäisellä kaudella höpisi Kiinasta, China sitä, China tätä, tämä laittoi vävynsä Jared Kushnerin googlettamaan asiaan liittyviä ekonomeja, minkä kautta tämä löysi Amazonin kirjakaupasta Peter Navarron kirjoittaman teoksen, missä tämä siteraa tulleista keksimänsä ekonomia. Tämä otettiin tiimiin mukaan ja loppu on historiaa. Tämä on niin käsittämättömän hölmöä, että päähän koskee. Kun Maka vuosia puhui Bidenin Illuminaati ja demokraattien suuresta suunnitelmasta romauttaa kaikkia tehdä näin kansalaisista johdolle riippuvaisia, tämä on nyt se Donald Trumpin oma Great Reset. Kun kaikki ovat köyhiä, he ovat armollisesta kuninkaasta riippuvaisia, joka sitten pelastaa kaikki taloudelta, jonka itse tuhosi. Toki pääoma myös samalla keskittyy rikkaille. Siinä minun analyysini pähkinänkuoressa. Joka tapauksessa Trumpin valheellinen imago talousnerona on nyt mennyttä.
Jopa Musk, jolla on ollut aivan karmea kuukausi, nousi Trumpin tulleja vastaan. Myös republikaanit alkavat olla peloissaan. Saman aikaan demokraatit ja republikaanit nimittäin antoivat yhteistoimin lainsäädännön, joka rajoittaisi presidentin oikeutta määrätä päättömiä tulleja. Elon ja republikaanit oppivat siis jotain, mitä isohko osa amerikkalaisista ei ole vielä oppinut. Trumpia ei kiinnosta työntekijät, miljonäärit, vaan oma napa. Sen sijaan, että tämä olisi vastuullisesti hoitanut luomansa markkinakriisiä tai edes osallistunut tilaisuuteen, jossa muistettiin Liettuassa kuolleita sotilaita, tämä golfasi Saudien rahoittamassa kilpailussa huvilallaan ja suunnitteli itselleen 100 miljoonan sotilasparaatia syntymäpäiviensä kunniaksi. Nyt on ylitetty sellaisia rajoja, ettei paluuta enää ole. Siksi lopun alku, joskin emme tiedä vielä, miten pitkään se loppu jatkuu. Kukaan ei tule nyt pelastamaan amerikkalaisia. Olemme tottuneet, etenkin Euroopassa, että hallinto suojelee kansalaisiaan. Olemme tottuneet, että kriisin iskiessä kansalaisia tuetaan sen kriisin yli. Nyt kukaan ei ole tulossa pelastamaan tai tukemaan jenkkejä. Amerikkalaiset ovat aivan yksin romahtavan taloutensa kanssa ilman minkäänlaisia tukiverkkoa. Shit is real. Ja kun ihmisillä ei ole ruokaa tai perusturvaa ja heidät ajetaan epätoivoisiin tilanteisiin, ihmiset tekevät epätoivoisia ratkaisuja. Hungry man is an angry man, ja siksi lopun alkua palataan